Mä tossa juttelin pari hostellifrendin kanssa, vaikutti ihan vitun mukavilta. Siellä on nyt tällä kertaa jäbä, joka on Englannista, Manchesterista. Sille kerroin surre tarinaa, kun mä en päässyt Englannissa käymään ja jouduin missään Nandosia tämmöstä paskaa. Ja sit siellä on jäbä Etelä-Koreasta, jonka kanssa tuli vähän kringi, että se kertoi just, että sä oot suolet siellä varmaan kylmästi, että juu, ja sitten tulee Etelä-Koreassa kyllä nyt joka -10 tai tässä, sanoin, että oi joo, mä en tiedä, että se on niin etelässä. Eikö, anteeksi vittu, mä en tiedä, että se on niin pohjoissa, se luuli, että mä puhuin, että, tai se luuli, että mä käsitin, että se on vittu Pohjois-Koreasta, ja sanoin, että joo, ei tässä mitään, mut ei midistä. Kovi jäi, et jälleen kerran vahvistui uskomus siihen, koska mä oon aina pitänyt kaikkia aasialaisia ihmisiä ihan vitun nöyrinä ja joutuvert ihmisinä. Jälleen kerran tää henkilö, ihan vitun mukava ja just semmonen niinku tietysti, että näyttää, ettei se tuttais kärmästäkään. Täällä Zürichistä löytyy myös sushi buffetti, joka on tietenkin uskomatonta, että mitenkä voi olla, että jokaisesta isosta kaupungista löytyy sushi buffetti. Mut arvatkaa, mitä se maksaa. Eilen skippasin sushi buffetti, kun se maksaa 27 €. No, täällä se maksaa 49 Sveitsin frangia, noin 45 €. Kiitos vittu siitä. Ja siis se on 15 € kello 6 asti, siitä eteenpäin 45 €. Mitä vittua, selittäkää. Eikä tosiaan tarvinnut mennä Lontooseen asti näkemään puhelinkoppeja, vaan niitä näköjään löytyy täältä Zürichistäkin. Ja näillä moi mobiilin hinnoilla vittu joudutaan melkein turvautumaan tommoseen. Mut ei siitä sen, eihän toi nyt mikään punainen hieno seksikäs London puhelinkoppi on, mutta aika läheltä. Ei vissiin tarvi puhua enempää tivolitouhuista. Homma on mennyt liian pitkällä. Hyvä, että se ollaan tajuttu. Styrkifilmiä lainata. Musta tuntuu, että tää ei ollutkaan tivoli, vaan tää oli sirkus. Mutta Saraa lainaten tivoli ja sirkus, kaksi samaa asiaa. Sitähän siihen huomaa, että molemmissa on töissä sirkusdirektööri hattuineen päivinään. Koska tää kanava on täynnä nörtteilyä ja paskaa, niin nörtteilyä lisää. Mielenkiintoinen juttu Sveitsistä tai ainakin Zürichistä. Täällä on, niinku Ranskassa oli jalankulkijoiden liikennevalot, jotka oli niinku horisontaalisesti vaakatasossa sen sijaan, että ne olis pystysuorasti niinku kaikkella muualla. Niin täällä, Sveitsissä, Zürichissä, täällä on keltainen välivalo jalankulkijoiden lampulla myös. What the fuck? Eli jos sä oot nopea kävelijä, jota vissiin Zürichistä tulee vitosti, koska ne on tämmönen valo, niin jos se on keltainen ja sä kävelet niin lujaa, että pystynä pysähtyy, niin sä voit nyt matkaa. Nyt mä oon vittu nähnyt kaiken. Näettekö te ton jäbän mun oikealla puolella? Yhden vitti fokusaa sen takia, koska kringe. Mutta kuitenkin pointti oli se, että tietysti kun jotkut jo julkisella paikalla viinaa, kaljaa, semmoisesta harmaasta läpinäkymättömästä pussista sen takia, että koska julkisella paikalla on kielletty, niin piilottaa sen. No, ei mitään. Tämä sankari joi viiniä tai kaljaa tai jotain paskaa läpinäkyvästä pussista. Miksi se oli siellä bussissa? Mitä vittua? Käsittelen jotain väärin. Olis voinut kuvitella, että tommoset saatanan sled racet, vai miksi niitä kutsutaan, missä noin koirat juoksee kilpaa, on laittomia, mutta tällaisessa pankkien ja kapitalisaation maassa on kapitalisoitu myös koirat ja koirien kilpailu juoksu paskalla näköjään laillisia täällä. Toi olisi vähän selvitettävää, käveli äsken jonkun placein, että voi vittu tarvitsisi painaa tästä vitun napista. Jumalauta. Ehkäpä. Vitottaa tommoset vitun liikennevalot, jos tarvii painaa nappia, josta ei oo ikään varmaan, että tarvii painaa ja voi vittu. Ainahan se tarvii selvittää, mutta semmonen juttu, ihan pikku juttu. Et kävelin tossa tommosen jonkun tien ohi, jonkun vitun paskan ohi, missä oli siis Amsterdami vittu red light district tyylisesti naisia esillä ikkunassa. Et onks täällä joku vastaava vitun ratkaisu? Mitä vittu, on hauskana löytää jotain tällaista niinku ihan tälleen absurdista, että sä kävelet vaan vittu kylille ja näet tämmöstä. Mut hei, mennään vähän kampanjoimaan tätä korkeata hintatasoa vastaan. Eli mennään ketjuruokalaan ja valitaan Domino's pizza, koska sitä ei oo himassa. Tuossa taustalla näkyy noi punaiset valot, niin ne on just se mistä mä puhuin. Eli täytyy selvittää, mikä vittu se on. Ei sillä, että asiakkaaksi haluaisin, mutta ihan mielenkiintoinen juttu, koska niin. Nyt joudutaan taas vittu porrasturvat vetäseen vittu pitkät portaat. Hauska homma, mutta tuli kysyä tässä apua. Tai itse asiassa tuli kysyä, että onko tää rakennus, minkä päällä me nyt on, niin yhdistynyt tohon yhdistyykö tähän universityin, eli siis yliopistoon. Mutta ei siitä sen, en tiennyt. Sanoin, että sori, että mä en asu täällä. Mut hei, Sitkä tässä nyt vähän samaa teemaa. Ensinnäkin toi ylivaluttu ja vittu toi paska tuolla. Ja arvaa jaksanko säätää.
kameraa, että saisin sen valottua oikein. En. Mutta mielipide tästä jyrhiläisestä yömaisemasta. Nyee. Mennään selittää sellainen Dominosista asianmukaista hintaa, eli syvää hintaa. Vitut mitään kalliita hintoja pakoon päässyt. Sain sen tää vittu voucherin nyt, mutta siis maksoi 20 euroa tää vitun pizza, eli kotipizza hinnat tästäkään paska. No niin, ei mitään, oli hyvä päivä tänään. Aika vähän kontenttia saatiin kuvattua, koska oli vittu keikka nimeltä matkustus ja sitten aika meni ja kyrpä imeentyi ja tämmöstä kivaa. No, saatiin ainakin syötyä tossa tommonen pitsun naamariin. Oli oikein maukasta. Ja metsäs tiedä, toi mä otin tommosen pizzan kuin formaggio, eli veljenjuuston pizza. Esimerkiksi maksoi 20, eli tuli heti huono olo siitä. Mut sen lisäksi mitä sä nyt sanois, ei se ollut mitenkään häppönen. Vähän pettymys, ei voi mitään. Ois pitänyt valita joku tommonen sveitsiläinen ravintola ehkä. Katsotaan huomenna, mitä syödään sitten, mutta ei mitään. Tykkää, laikkaa, subscribe, kommentoi ja tee kaikkia mukavia muita juttuja. Mä lähden nyt hostelille yrittää video, että sä voit katsoa tän joskus. Katsotaan. Moi.